Interin välinen ottelu, Interin 2-1-voitto on paikalla molempien joukkueiden päävalmentaja Interi Mikael Grau ja Jussi Nuora Lepsusta. And we start with you, Mikael, first comments about the game. I think the comment I told you, Jussi, when we were finishing the game, my feeling is they compete really, really good. In my opinion, one of the best of the Pekaus Liga, because it was really hard for us, really, really hard. I think more than other games that we were doing really, really good thing, but today they don't allow us do our football. We try to compete, we trying to fight, but we were really, really far for the thing that we want to do in attack. And I think they compete really good. They deserve more from this game. I know it was the same for us last week and also last week for them against the game. And with Sanayoki, also my feeling it was the same. But first of all, congratulations. On the other hand, I have to say congratulations for my player, because today is a game that we won, in my opinion, for little details. That other games, we cannot do it because the same. And I think today we were really, really focusing in details that we can control better in other games. And today we were good at that. And congratulations for my players in this sense. Thank you. Sitten Jussi. Okay, first, thanks about the compliments. Niin, kyllähän me hyvin pelattiin taas, että ei siinä mitään, että jopa niin kuin mun mielestä todella hyvin, että jätkille tuossa sanoin, että tosi pahoillaan niiden puolesta, että kun ne pelaa noin hyvin, niin silti pisteet ei tule, että toinen peli on putkeen vähän vastaava, että Vaikea niin kuin sanoa, mitä me joukkueena oltaisiin voitu tehdä paremmin, että saatiin niin kuin Interin pelaaminen suurilta osin aika hyvin pois ja pystyttiin itse pitämään palloa ja luoda painetta ja saatiin paljon erikoistilanteita ja saatiin pelitasoihinkin vielä tokalla jaksolla siihen alkuun ja oltiin se, niin kuin se koko ajan se aktiivisempi joukko, kuka haki sitä voittomaalia, mutta sitten tietysti vielä yksi tilanne toiseen päähän. Tuossa on oikeastaan se ero sitten kuitenkin, se on se yksilötaito sitten taas, mitä niin kuin Interin tasossa joukkueessa on, että sieltä tulee forsoja, niin kuin toistava pallo, mikä mahdollistaa sen maalinteon. Ja sitä se maali sitten tulee. Toi on se vähän, mikä meiltä puuttuu. Plus sit se, että vaikka me niinku, voidaan sanoa, että pelattiin todella hyvin tänään, mutta joka tapauksessa kaksi maalia me päästettiin ja se on kuitenkin fakta. Kummatkin vähän tavallaan helppoja, mutta sitten tavallaan kun sä annat sen sauman, niin ton tasoiset jätkät sit rankaisee niistä. Ja se on tietysti se iso ero niin kuin Veikkausliiga ja ykkösdivisioona välillä, että täällä on sen tasoisia kavereita, ketkä noista niin kuin pienistä virheistä sanotaan, että emme ihan hirveästi Interille annettu, mutta silti ne teki kaksi maalia. Että siinä mielessä tietysti ollaan tosi pettyneitä, mutta vaikea niin kuin sanoa, mitä me niin kuin pystyttäisiin hirveästi parantamaan tuossa niin kuin yhteispelaamisessa joukkojen kesken, että siinä on hyvä drive päällä ja se tietysti mikä ainoa viesti jätkillä on, että pitää vaan uskoa siihen, että tuolla pelillä, niin kuin, tai mä uskon, että tuolla pelillä ne pisteet tulee tai sitten niitä ei tule, mutta niinku ei ne millään muullakaan pelillä tule sitten. Tämä kuitenkin mahdollistaa meille, että me mahkuisi saada pisteet. Mutta fakta on se, että päästettiin kaksi, niin silloin se olisi taas vaatinut, että oltaisiin tehty kolme maalia ja se on vähän liikaa vaadittu. Yes. Kiitoksia. Sitten kysymyksiä.
Jussi, Samba silloin joutui jättää pelin kesken puoliajalla. Paljonko se vaikutti sun mielestä pelin kokonaisuuteen? No, sanotaan, että siinä vaiheessa ei vielä ihan hirveästi mun mielestä vaikuttanut, että kuitenkin toka jakso hallittiin peliä oikeastaan vielä selvemmin kuin ensimmäistä jaksoa, että siinä kohtaa kentällä ei ollut kuin yksi joukkue. Ei se nyt mun mielestä oikeastaan siihen vaikuttanut, että tietysti sitten ehkä lopussa vaikutti sitten se, että Jeppekin joutui tulemaan pois, niin sitten kummatkin vasurit tuli sieltä vasemmalta laidalta pois, niin sitten meillä vähän niin kuin ei ollut enää niin kuin suoraa korvaajaa sinne, että se varmasti vaikutti siihen ehkä siihen niin kuin loppuun sitten, mutta itse asiassa niin kuin Sampa pois sijainti, niin se ei vielä niin muuttanut oikeastaan meidän pelaamista. Sanoit, että PPS:ltä niin kuin vähän puuttuu yksilötaitoa. Onko se sellainen asia, että sitä pitää sitten hankkia lisää vai kannattaako tämmöistä joukkojen hyvää kemiaa lähteä nyt niin sanotusti rikkomaan vai mennäänkö tällä? Niin, en mä tohon osaa vastata, että niin kuin, onko mahdollisuuksia hankkia uusia pelaajia, onko tällä hetkellä halua hankkia uusia pelaajia. Tämä on tietysti semmoinen niin kuin Nämä on niitä niin kuin, oppirahoja, mitä me tässä niin kuin, kuitenkin nousien joukkueena maksetaan. Tämä on eri sarja ja vielä ei riitä ihan se, että pelaat hyvin. Mun niin kuin ideologias ainakin, että ekana pitää pelaa hyvin, että voit saada pisteitä, mutta sitten tarpeeksi kauan pitää pelata hyvin, että sitten rupeat vielä saamaan sillä hyvällä pelaamisella niin kuin pisteitäkin, että se on kaksi eri asiaa, että pelata hyvin ja saada pisteitä. Mutta se hyvin pelaaminen, niin se niin kuin mahdollistaa niitä pisteitä. Mutta tässä tietysti niin kuin meidän pitää joukkueena pystyä kehittymään tässä matkan varrella koko ajan. Samoin niin kuin yksilöinä meidän pitää pystyä kehittymään, että jos me meinataan pärjätä tässä sarjassa. VPS was controlling the game more or less a lot. Did you try to do any changes during the pause or during the second half? Yes, we tried. At the beginning, we was playing with one shape in defense and one other different in attack. And after we scored, I think it was a really good transition for us, but they were better in this moment than us. In this moment, we decide to change the structure in defense. We have 3-4 structure for work in defense, and we decide to change it for arrive half time and try to fix some behavior. But in the second half, I think they try to score and they go forward with a really, really good width. And we were really tired, in my opinion, some moments, and we cannot slide that. We used to do, and also we need to protect and the box, and we put one player extra for these actions. Also, they are scoring one cross, and after that we try to move the shape for control a little bit better our left side, and we move David and Pep, and also allow the position for Tammy a little bit different also for try to get one transition, because today it was clear it was not our day in attack, for sure. Mm-hmm. And because PPS was better than us in this moment, and we try to avoid this with transitions. Allow some freedom in attack, in defense, for some players, for get one transition and go. And it was like this. We were one action. It was, I don't know if it was penalty or not, but it's not because the ref didn't say anything. And other transition for Tammy was free kick, and Pep put a really good ball for Rick, and we scored. But we try to change this and put the players in the correct position for try to avoid some behavior. But when the other team is like PPS was today, sometimes you have to be really good in defense, be brave, and also when
you cannot run than you used to run. Like you can check today, Benny, we had to change at the end. Also, Tommy was with cramps. Our player never tried to go to the floor for loose time. This is forbidden in our locker room. And they were really, really tired. Also, Tommy at the end, he was demanding for substitute, but we don't have windows. And it was like this. We were tired. We were running a lot today. The other day also. And I think for us, is the best scenario is not because we only play in natural grass in our stadium. Not any training, nothing more. Mm-hmm. And you change the pitch a lot. And it's not the healthiest scenario for our players, because today you can check and you change the pitches, you arrive to the end with the minimum. But it's okay, I think it's... Thank you. Kiitos. Hyvä. Enempää kysymyksiä ei tule, niin päätetään tilannus tähän.